Kiitoksia. Kiitos kaikille ja oikein hyvää maanantai-iltapäivää. Ja tosiaan iso ilo olla mukana tässä live-seminaarissa kestävyyslajien parissa. Ja tosiaan, niin kuin Antti tuossa mainitsi, niin kestävyyslajien puitteissa on tämmöinen yhteistyö, lajien välinen yhteistyö ollut jo todella aktiivista 7 vuotta. Ja sen puitteissa on ollut paljon näitä live-seminaareja, jotka on ollut kyllä erittäin antoisia varmasti niin kuin kaikille valmentajille, jotka olette vaan niin kuin aktiivisesti niitä itse sitten niin kuin seuranneet. Mun nimi on tosiaan Toni Roponen ja olen toiminut 30 vuotta, vaikka ei haluaisi sitä tunnustaa, hiihtovalmentajana ja oikeastaan viimeiset 20 vuotta sitten ihan aktiivisesti huippu-urheilun parissa. Ja sitä kautta sitten tänään mun rooli on puhua teille nimenomaan korkeapaikan harjoittelusta, kun mietitään ampumahiihtäjien ja hiihtäjien näkövinkkelistä. Mä toimin tällä hetkellä huippu-urheilun vastaavana huippu-urheilun yksikössä, joka on siis olympiakomitean sisällä yksi niistä toimintahaaroista, joita meillä olympiakomiteassa tällä hetkellä on. Ja tämän huippu-urheilu vastaavan tehtäväkuvan mukaan, jos Antti laitat seuraava, niin meidän työkuvaa tietyllä tavalla liittyykin hyvin paljon se, mistä tänään puhutaan. Me puhutaan tämmöisestä kansainvälisestä vaatimustasosta, mitä meillä huippu-urheilussa on, niin huippu-urheilun vastaava yksi tehtävä on myöskin sitten haastaa lajiliittoja, lajien johtoa, meidän kärkiurheilijoita arvioimaan kriittisesti sitä omaa toimintaa sen suhteessa, että miten sitä huippuvalmennusta tullaan tekemään. Kestävyyslajit Suomessa, kävely, hiihto, juoksu, suunnistus myös, jotka on tänään meillä niin kuin aihealueena, niin me ollaan monissa asioissa edellä monia muita maita. Suomessakin on tehty todella paljon erittäin hyvää tutkimusta, kun puhutaan korkeapaikan harjoittelusta. Se, että kestävyyslajien parissa on paljon ihmisiä, myöskin teissä, jotka olette täällä kuulemassa ja ne, jotka tänään niin kuin luennoi, jotka aktiivisesti on näissä tutkimustoiminnassa ollut mukana, aktiivisesti valmennustoiminnassa mukana. Ja se on yksi niin kuin syy, minkä takia esimerkiksi suomalaiset on onnistunut muutamissa arvokisoissa erinomaisen hyvin tietyissä lajeissa, kun tämä valmistautuminen ja korkeapaikan harjoittelu on ollut sillä tasolla, niin kuin se on ollut. Mulla itselläni on lumilajit niin kuin päävastuualueena, kaikki 8 lumilajia, valmistautuminen Milano Cortinaan, mutta sen lisäksi sitten työskentelen myöskin kävelyn ja juoksun ja muutaman kesälajin parissa. Halusin tämän tavallaan tuoda tähän taustalle sen takia, että se on myöskin osa syynä, minkä takia mä oon täällä puhumassa ja kertomassa korkeapaikan harjoittelusta. Kun me mennään eteenpäin, niin puhumaan ampumahiihdosta ja hiihdosta, niin mä käyn läpi pikkasen, että teille tulee kuva siitä, että mitä mä oon itse tehnyt. Eli mulla on pitkä ura nimenomaan valmentajana ja se antaa teille vähän perspektiiviä, että mistä tulokulmasta mä tänään teille puhun ja minkä takia mä puhun joistakin asioista milläkin tavalla. Ja se sellainen niin kuin yksi iso ymmärryksen asia korkeapaikan harjoittelusta on niin kuin tärkeää, että meillä on äärimmäisen paljon teoriaa, meillä on paljon tutkimuksia ja meillä on huomattavasti mua älykkäämpiä ihmisiä löytyy Skandinaaviasta ja Amerikasta ja USAsta ja muusta, jotka on tehnyt sitä hyvää tutkimusta. Ja minun valmentajana, niin kuin teidänkin valmentajina monien, on niin kuin ylivoimaisesti tärkeää myöskin pystyä sitten yhdistämään se oma kokemuspohja siihen teoriaan. Koska aina kuitenkin tutkimuksissa tietyllä tavalla pohjautuu semmoisiin keskiarvoajatteluihin ja huippu-urheilu on hyvin pitkälle yksilöllistä toimintaa. Ja sen takia, kun mennään mun taustaa läpi, niin te hahmotatte ehkä paremmin siitä, että mitä kaikkea mä oon tehnyt. Ja se linkittyy nyt nimenomaan tähän korkeapaikan harjoitteluun. Eli vaikka on aloittanut silloin joskus 30 vuotta sitten valmentamiseen, mutta varsinaisen tämmöisen aktiivisen päätoimisen valmentamisen aloitin vuonna 1998, kun siirryin Kanadaan. Ja Kanadassa sitten tietyllä tavalla heti syvään päähän, eli kun olin P-maajoukkueen valmentaja ja valmistauduttiin arvokisoihin, niin pääsi kiinni sitten korkeapaikan harjoitteluun ja korkealla harjoittelemiseen. Eli korkeapaikan harjoittelusta ja korkealla harjoittelemiseen liittyy monia eri vivahteita, niin niistä puhutaan sitten vähän myöhemmin. Sitten olin nuorten päävalmentajana P-maajoukkueessa sen jälkeen täällä Vuokatissa, asui kiinteästi ja valmensin silloiset skikätsit ja silloin lähdettiin vahvasti tekemään ensimmäisiä alppimajakokeiluja ja olin myöskin itse sitten osittain koekanina. Vähän tämmöinen Juho Halosmainen tausta, että
itse yritti siinä hiihtää sitten samalla erittäin huonolla menestyksellä, mutta että se, että se tavallaan sitten onneksi niin kuin Juhollakin on käynyt, että siihen valmentamiseen sitten on niin kuin oikeasti sitten panostettu. 2002 mut valittiin ampumahiihdon päävalmentajaksi ja aika nopealla aikataululla siitä niin kuin eteen. Ja siinäkin vaiheessa niin kuin kaikki valmistautumiset ja tutustuminen tuohon korkeapaikan harjoitteluun oli vielä aika pinnallista. Panostettiin alppimajaan ja tässä tuli tietyllä tavalla se, että kun me puhutaan ampumahiihdosta, niin varsinkin ampumahiihdossa tämä ammunta, ampumaradan ympärillä oleva harjoittelu aiheuttaa sen verran haasteita, että tämmöinen ihan absoluuttinen syvämpään korkean paikan harjoittelu on aika haastavaa. Ja sitä aika harva huippuampumahiihtäjä on koskaan tehnyt, kun puhutaan ihan tämmöisestä verivolyymeja, verimuuttujia vaikuttavaa korkean paikan harjoittelu. Suurin osa ampumahiihtäjästä kautta aikoina on tehnyt kuitenkin sitten sen tyyppistä korkean paikan harjoittelua, jossa paneudutaan siihen harjoitteluun, mikä tapahtuu niissä olosuhteissa, missä kilpaillaan. 2001 aloitin Matti Heikkisen valmentamisen ja valmensin Mattia 18 vuotta. Ja se on tietysti ollut semmoinen ehkä isoin niin kuin valmentajana kehittymisen ajanjakso, kun 18 vuotta saa olla alusta lähtien seuraamassa nuoren urheilijan kehittymistä ja etenemistä kohti huippu-urheiluvaihetta. Ja siinä vaiheessa alkoi tämmöinen systemaattisempi korkean paikan harjoitteluun tutustuminen. Ja mä tuun jossakin vaiheessa ottamaan vähän raflaavammin esiin, että millä tavalla Matti Heikkisen kanssa meillä toimi se. Ja miten sitten verrokkina sitten mun toiseen urheilijan ja mitkä on ne taustamuuttujat. Ja sen takia, kun tässä tosiaan tämän päivän aikana tullaan näkemään erinomaisia esityksiä kävelyn puolelta. Jani Lehtinen on kertomassa, meillä on juoksun puolelta, meillä on suunnistuksen puolelta. Niin mä haluan omalta osaltani tuoda aika vahvasti sen oman kokemuksen ja omien urheilijoiden kautta perspektiiviä siihen korkean paikan harjoitteluun. No 2004 aloitin valmentamaan Riitta-Liisa Roposta niin kuin osittain, eli vaimoani. Ja 2006 sitten otin kokonaisvastuulle hänet. Ja sitten sit alkoi niin kuin enemmän oikeasti semmoinen systemaattinen korkean paikan harjoittelu sekä kilpaileminen ääriolosuhteissa. Joku saattaa jopa löytää yhden kirjoitusvirheen tai kaksikin sieltä mun tekstistä, mutta se ei yllätä ketään. Niitä löytyy aina, vaikka olisin 3 kertaa tarkastanut. Ja tuohon ajanjaksoon, kun Riitta-Liisan kanssa valmistauduttiin Vancouver-olympialaisiin 2010, niin käytettiin myöskin alppimajaa makuuhuoneessa. Ja siihen aikaan se alppimaja oli alppiteltta. Ja ne, jotka on päässyt tutustumaan alppitelttaan omassa makuuhuoneessa, niin tietää, että mielekkyys on aika kaukana. Mutta se oli mielenkiintoinen ajanjakso, kun näitä alppimajoja kotona testattiin. Siihen aikaan ne piti sen verran ääntä, että tuntui, että olisi Ferrari ollut samassa huoneessa pitämässä ääntä. Ja sitten Riikka Sarasso ja Liljaa valmensin myöskin 12 vuotta. Ja nämä on tavallaan niin kuin nämä henkilökohtaiset valmentajatarinat. Te kaikki tiedätte, jotka olette valmentanut henkilökohtaisesti ammattiurheilijoita, jotka pystyy panostamaan kaikkeen tekemiseen 24 tuntia. Niin se on se, missä opitaan kaikkein eniten ymmärtämään, miten keho käyttäytyy missäkin leiritilanteissa, korkean paikan harjoittelussa. On pitkiä ajanjaksoja, joilta me saadaan niin kuin kiinni siitä, että mistä mikäkin johtuu. Tätä kun viikonlopun aikana mietin niin kuin Matti Heikkisenkin osalta ja sitten tänä aamuna keskustelin Matin kanssa, niin tavallaan havahtui taas niin kuin tajuamaan niitä asioita, että mitkä oli niitä onnistuneita tarinoita, miksi onnistuttiin ja miksi ei onnistuttu. Mutta sitten tämän valmennus, no siellä oli jo käännetty, eli nämä on ollut mulle itselleni erittäin tärkeitä oppimisprosesseja ja kouluja tavallaan, missä mä oon oppinut tajuamaan niin kuin kansainvälisen huippuvalmennuksen vaatimustasoa. Ja mulla oli mahdollisuus olla 10 vuotta yhteensä Polar Electrolla nimenomaan tämmöisenä kansainvälisenä coaching performance managerina, ja joka tarkoitti käytännössä sitä, että useiden lajien huippuvalmentajien ja tällaisen niin kuin tiimien kanssa pääsi tekemään yhteistyötä. Ja se, mikä oli mullekin niin kuin, valtava yllätys, kun mä menin Polar Electrolle, että 95% Polarin toiminnasta on nimenomaan kansainvälistä ja muualla. Ja siellä on niin kuin se arvostus kansainvälisesti on todella kovaa. Ja sitä kautta niin kuin pääsin ja opin monia asioita, mitkä sitten tulee vielä myöhemmässä vaiheessa tuossa selville. Eli ammattipyöräilyä seurasin todella läheltä 8 vuotta ja pääsin olemaan niin kuin sekä leireillä juttelemaan valmentajien kanssa,
juttelemaan urheilijoiden kanssa ja ymmärtämään, että mihin heillä se lainalaisuus tässä korkeapaikan harjoittelussa perustuu. Norja oli meidän yhteistyökumppani maastohiidon osalta 8 vuotta ja pääsin seuraamaan data-analyysin kautta kaikkien norjalaisnaisten ja miesten harjoittelua ja se, että millä levelillä ja millä tasoilla he tekevät korkealla harjoittelua. Ja sitten kun pääsi läheltä vielä sitä seuraamaan, niin siitä on aika paljon niin kuin ottanut niitä asioita omaan valmennusajatteluun, että miksi joku on niin kuin merkityksellistä ja miksi milläkin vauhdilla asioita korkealla tehdään. Olympiatoppen INSEP oli meidän yhteistyökumppanit, joiden kanssa sitten päästiin niin kuin pintaa syvemmälle. Paljon sellaisia asioita, mitä ei voi niin kuin tietysti suoraan kertoa, kun on salassaolovelvollisuudet kirjoitettu, mutta periaatteessa se, että tiedätte kaikki, että Olympiatoppen Norjassa, INSEP Pariisissa on niin kuin huippu-urheiluyksiköitä Euroopassa, jotka on tehnyt erittäin kovaa tulosta. Ja pelkästään se, että on päässyt sitten sinne niin kuin rakentamaan omaa osaamista ja ymmärrystä. Ja sitten semmoinen aukaiseva kokemus, pääsin asumaan Denverissä 2 vuotta, eli asumaan koko ajan 1600 metrissä, eli High Mile City, hän on High Mile City, 1609 metriä on maili, eikö vaan Jussi. Ja mielenkiintoisia havaintoja, joista kerron tuossa Riitta-Liisan kohdassa sitten, kun puhun sitä korkean paikan harjoittelusta hyvin erityyppinen harjoittelukohde kuin tyypillisesti korkean paikan harjoittelukohteet hiihtoon ja ampumahiihtoon Euroopassa on Denveri ja Utah. Siellä harjoiteltiin käytännössä 1600-3000 ja kilpailtiin. Kaikki kilpailut oli yli 1800 metrissä, osa kilpailussa 2600. Ja siitä myöskin sitten kokemuksia. Ja tuossa on ottanut kuvaksi yläkuvassa ritu hiihtänyt Engadinissa kilpaa 1800 metrissä 1800-1950. Ja se oli yksi sellainen prosessi, mikä aloitettiin jo 2012, että tehtiin pitkiä kilpailuja korkealla ja pyrittiin sillä sitten saamaan harjoitusvaikutusta elimistöön. Ja alemmassa kuvassa Livingnossa leirillä, jossa on ollut 450 vuorokautta valmentajana Livingnossa leirillä yhdessä Matti Heikkisen ja Riitta-Liisan kanssa. Ja tämä on tavallaan se kokemus mulle ja tausta siihen näihin omiin ajatuksiin, mitkä liittyy korkean paikan harjoitteluun. Tämä seuraava. No, sitten kun me mennään puhumaan korkean paikan harjoittelusta ampumahiidossa ja hiidossa, niin on niin kuin selkeästi muistettava, että tämähän ei ole niin yksiselitteistä, että puhutaan vain korkean paikan harjoittelusta, vaan että mä jaan sen niin kuin 5 eri syy-asiaan, minkä takia korkean paikan harjoittelua maastohiittäjät tekee. Ja ykkösenä on ihan selvästi tämä, että me haetaan verimuuttuja ja niiden parantaminen optimoidulla harjoittelulla. Puhutaan sitten, että minkälaisia leirillä pitää olla selkeästi sitten, ne kestot on yli 3 viikkoa, vähintään tietysti 14 vuorokautta, mutta leirit pitäisi olla 3-5 viikkoa pitkiä, niitä pitäisi olla säännöllisesti. Elämiskorkeus, mä olen laittanut tuohon 1900-2100 metriä, käytännössä pitäisi olla yli 2000, jos me halutaan niin kuin optimoida verimuuttujat, kun me puhutaan absoluuttisesta korkeapaikan harjoittelusta. Ja se, että mikä tässä niin kuin, kun me ruvetaan puhumaan sitten maastohiihtäjistä ja ampumahiihtäjistä, että miksi todella harva tekee korkean paikan harjoittelua nimenomaan verimuuttujen suunnassa. Niin tämä on se haaste, mikä varmasti valmentajat on niinku törmännyt, että kun mennään todella korkealle asumaan, olosuhteet siihen harjoitteluun on huomattavasti haastavammat. Ja maastohiihto on viime vuosina kehittynyt todella paljon aggressiivisempaa suuntaa. Hiihtäjillä on voimaominaisuudet, nopeusominaisuudet, taidolliset, tekniset ominaisuudet, semmoiset, että vaaditaan aika aggressiivista ja intensiivistä harjoittelua. Ja silloin tietyllä tavalla, jos on monipuolinen hiihtäjä, niin on haastavaa harjoitella. Ja se on tietyllä tavalla aika monelle urheilijalle, niin kuin riskit on aika suuret tehdä optimoitua korkeapaikan harjoittelua. Ja sitten mä laitoin tuohon, että kävelyssä ja juoksussa eri tilanne, miksi? Niin mä halusinkin tämän raflaavasti nostaa, Jani tulee sitten kertomaan kävelystä ja ukonmaahon juoksusta, niin absoluuttinen suurin erohan näissä on, että erittäin pieni lihaksisia urheilijoita, jotka käytännössä harjoittelee tasaisella koko ajan. Ja kävely esimerkiksi on absoluuttisesti tämmöinen kynnysharjoittelu, laji panostetaan aerobisen kynnyksen tai anaerobisen kynnyksen harjoitteluun, erittäin helppo ja yksinkertaista toteuttaa,
Ja silloin niin kuin tavallaan näiden verimuuttujien kautta pyritään selkeästi hakemaan niitä muutamien sekuntien parannusta. Ja sitten taas vastaavasti hiihdossa, niin me joudutaan koko ajan hakemaan niin kuin tiettyä absoluuttista totuutta, että mitä me halutaan oikeasti. Onko se riski lähteä tekemään todella laajamittaista korkeapaikan harjoittelua todella korkealle, mitä sillä voidaan voittaa, mitä sillä taas voidaan niin kuin menettää. Ja tämä on se maastohiihdossa semmoinen niin kuin haaste. Esimerkiksi tässä niin kuin, lähtökohtaisesti vaatii todella kovat valmiudet toteuttaa korkeapaikan harjoittelua näissä olosuhteissa, koska niitä päiviä pitää tulla selkeästi yli 60 vuodessa, jotta se on sitten sellaista, että se absoluuttisesti voidaan ajatella, että ne verimuuttujat tulee niin kuin kehittymään. Kläbo, tuttu maastohiihtäjä kaikille toivon mukaan, jotka tätä kuuntelee. Maailman paras maastohiihtäjä tällä hetkellä tekee todella intensiivistä korkeapaikan harjoittelua tällä hetkellä. Ja nimenomaan niin, että asumiskorkeus on se 2100. Ja sitten välillä käy tekee kovempia harjoituksia matalalla, välillä korkeammalla. Mutta hän ei puhtaasti hae myöskään verimuuttuja. Vaikka aina puhutaan sitä, että verimuuttujat on se yksi selittävä tekijä, mutta hänen kanssaan ja hänen valmennustaustan kanssa ja Trond Nystadin kanssa, kun keskustelin tästä asiasta, niin haetaan myöskin selkeää harjoitusvastetta ja haastetta siihen harjoitteluun. Kun urheilija on riittävän korkealla tasolla, meillä Suomessa tällä hetkellä on ehkä Iivo Niskanen miehistä sillä tasolla, meillä on Kerttu Niskanen ja Krista Pärmäkoski sen tasoisia naisurheilijoita, joiden pitää hakea uraan tuossa vaiheessa tiettyä haastetta olosuhteiden kautta, jotta voidaan saada tavallaan niin kuin sitä harjoitusvastetta sillä tavalla, että voidaan siirtyä uusille tasoille. Ja Kläbö muun muassa tällä hetkellä tekee sitä. Sitten kakkos, mikä on ehkä yleisin maastohiihtäjälle. Eli sopeudutaan, pitää tehdä korkeapaikan harjoittelua sopeutumisen takia. Eli sopeututaan niihin kilpailuolosuhteisiin, missä me ollaan. Antholtsi tulee olemaan ampumahiihtäjien paikka Milano Cortinassa. Kilpailut vähän yli 1600 metrissä. Niin se on ihan selkeää, että silloin tarvitaan korkeapaikan harjoittelua. Ja Pekingi 2022, jossa hiihettiin 1700 äärimmäisissä olosuhteissa, niin Suomella oli erittäin hyvin onnistunut projekti korkeapaikan harjoittelua nimenomaan sellaisissa kilpailukorkeudessa tai pikkasen yli kilpailukorkeuden. Ja valmistautumisessa niin kuin oli huomioitu se, että vähintään 60 päivää perustuu norjalaisten tutkimuksiin, että vähintään 60 päivää, että saadaan varmasti se optimoitua. Jo periaatteessa niin kuin Salt Lake City olympialaisiin parhaat skandinaavit, myöskin norjalaistutkimusten pohjalta tehty ja parhaat norjalaiset menestyjät, niin oli 60-100 päivää korkealla ennen H-hetkeä sen edellisen vuoden aikana. Mutta se vaatii se, että on kilpailua korkealla, erittäin optimoitu kilpailusuunnitelma ja valmistautuminen siihen. Ja sitten se, että niin kun itse siihen kilpailuun viimeistely merkittävässä roolissa. Eli kun on kilpaillaan korkealla, niin ainakin omia havaintojen mukaan ja tutkimustenkin mukaan, niin vähintään 10 päivää pitää olla, se edelliset 10 päivää pitää pystyä olla korkealla ennen ensimmäistä starttia, mieluusti 2 viikkoa. Ja sitten taas, jos ollaan liian pitkää, niin saattaa tulla isoja haasteita sen kanssa, että miten se kuormittuneisuus on, kun mietitään sitä kilpailua. Mutta tämä on ylivoimaisesti tyypillisin suomalaisten käyttämä malli, kun puhutaan korkeapaikan harjoittelusta. Ja silloin niin kuin verimuuttuja saadaan aikaiseksi, mutta ne ei ole se ykkösasia. Et nyt aina pitää muistaa se, että niin kuin, kyllähän me verimuuttuja saadaan aikaiseksi, kun harjoitellaan 1600-1750, mutta merkittävimmin niitä verimuuttuja alkaa tulla vasta yli 2000 ja pitkäkestoisien jälkeen. Mutta sitten taas se, että sopeutuminen kilpailemaan korkealla niin on turvallisempaa niissä korkeuksissa, missä se itse kilpailu on. Mutta sitten niin kun mä nostan 3 merkittävää, ja mä laittanutkin tuohon, että tämä perustuu faktaan ja teoriaan, mutta myös integroituun omaan kokemukseen. Eli en ota vastuuta mistään sanomisista, vaan nämä on omia ajatuksia ja pohdintoja siitä, että millä tavalla voit vaihtaa. Ja sitten yksi semmoinen niin kun, tapa tehdä korkeapaikan harjoittelua on myöskin toi 3. Eli viimeistelyleiri korkealla ennen arvokilpailua. Eli puhutaan tämmöisistä viimeiset sekunnit. Ja tämähän on sillä tavalla, että leiri on korkealla,
vaikka kilpailut voi olla matalalla. No, ketkä meille on tuttuja? Me tiedetään kesältä, Camilla Richardson teki ennen Budapestin kisoja korkeapaikan viimeistelyleirin St. Moritzissa. Meille suomalaisille maastohiihtäjille tuttu Kerttu ja Krista on kaikkiin viimeisiin arvokisoihin valmistautunut korkealla. Oli kilpailut sitten semikorkealla tai matalalla. Se on aika selkeä, ja silloin kun tehdään viimeistelyleiri korkealla, niin siinä on kahta eri tulokulmaa. Voi olla se, että tullaan mahdollisimman myöhään suoraan kilpailuun, kuten juoksijat yleisesti tekee, kuten Camilla Richardson. 2 päivää ennen kilpailupaikalle ja kisa, ja saadaan niin kuin paras mahdollinen hyöty siitä. Hiihtäjät tyypillisesti varoo tekemästä tätä, koska he tarvitsevat myöskin valmistautumista, viimeistelytreenejä niissä kilpailuolosuhteissa, ja aika useasti ollaan menty enemmän niin kuin varman päälle, että tehty hyvä leiri. Sen jälkeen ollaan menty sinne noin viikkoa aikaisemmin, että saatu tehty viimeistelyharjoitukset. Ja tämä on nimenomaan, sitten täytyy muistaa, että kun me puhutaan niin kuin juoksusta ja kävelystä, josta sitten niin kuin muut ammattilaiset puhuu tässä myöhemmin, niin haetaan myöskin tämän niin kuin verimuuttujan kautta niitä viimeisiä sekunteja hiihdossa. Viimeistelyleirillä haetaan myöskin paljon sitä hyvää tunnetta, fiilistä, erinomaisia olosuhteita ja tietyllä tavalla hyvissä olosuhteissa sitä henkistä valmistautumista tähän kisakuljossa. No sitten neljäs, joka on mulle ollut johtoajatuksena useita vuosia, useita syksyjä, kun me ollaan tehty korkeapaikan harjoittelua, harjoitusolosuhteiden hakeminen. Maastohiihto arvokisoissa, erittäin vaativat ladut. Kaikki, jotka arvokisoja kiertänyt, niin tietää, että aina kun arvokisoihin mennään, niin latuprofiilit on äärimmäisen haastavat. Ja tämä on yksi semmoinen iso asia, minkä takia haetaan niin kuin pitkiä nousuja Euroopasta, haastavia olosuhteita. Toinen haaste tulee sitä korkeasta ilma-alasta, toinen funktio tulee niistä latuprofiileista ja pitkistä nousuista, saadaan selkeästi harjoitusvastetta. Ja se, että syksyllä myöskin olosuhteet Euroopassa on loistavat. Jokainen maastohiihtäjä ja ampumahiihtäjä tietää, että tuottavien harjoitusten, jokainen tuottava harjoitus, jos se tehdään hyvissä olosuhteissa tai huonoissa olosuhteissa, niin se on eri tasolla. Prosentit ratkaisee huippu-urheilussa, ja sen takia ei turhaa puhuta sitä, että pitää pystyä tekemään mahdollisimman hyvissä optimoidussa olosuhteissa huippuharjoittelua. Se, että totta kai osa syynä on korkean sopeutuminen, harjoitellaan sitten niin kuin missä tahansa Keski-Euroopassa tai muualla maailmassa noissa korkeuksissa, niin yhtenä funktiona siinä on se, että pyritään valmistamaan elimistö kilpailemaan korkealla ja saadaan myöskin tiettyjä niin kuin elimistöllisiä vaikutuksia sitten niin kuin vereen ja veriarvoihin. Ja tästä mä puhun sitten Ritun kohdalla, kun mulla on pitkä kokemus siitä, että kun mulla on oltu Denverissä, että mitä se niin kuin tarkoittaa. Ja sitten viidentenä asiana halusin nostaa tuon vielä uudelleen tässä, niin kuin vaikka tuossa alussa vähän mainitsin Alppimaissa, eli living high, training low, eli periaatteessa Suomessa täällä Vuokatissakin, Pajulahdessa, Urheassa, monessa paikassa Suomessa voidaan tehdä niin sanottua alppimajaharjoittelua, tai mikä se nyt virallinen nimi tällä hetkellä onkaan, hypoksiaharjoittelu, käytännössä se, että asutaan korkeassa ilmanalassa, joka pystytään säätämään just sille korkeudelle, missä halutaan. Ja sitten taas niin kun harjoitukset voidaan tehdä myöskin siellä hypoksiaolosuhteessa, puhutaan juoksumatolla tai pyörällä, mutta sitten pystytään toteuttamaan näitä harjoituksia merenpinnan tasolla optimoidussa olosuhteissa, jossa sitten mahdollistetaan varsinkin niin kun hiidon, ampumahiidon suunnassa, että pystytään tekemään vauhdikkaampia harjoituksia niissä olosuhteissa, mitkä sen lajin kehittämisen kannalta on niin kuin relevantti. Ja tässä niin kuin varmasti Jani tulee tuomaan esille sitten niin kuin kävelyn puolelta sen, että hypoksiaharjoittelu on niin kuin mahdollistanut tiettyjen asioiden selkeästi tarkentamisen, kun pidetään yksilötasolla. Kun 2000-luvun alussa meilläkin oli alppiteltta makuuhuoneessa, niin enemmän se oli semmoinen ihmetystä aiheuttava otus ja mietittiin, että kuinka monta tuntia päivässä siellä pitää olla ja arvioitiin päivittäin, että asteikolla 1-5, että onkohan tämä niin hyvä juttu vai eikö tämä ole niin hyvä juttu. Ja sitten tässä nyt mietitään, että ollaan menty 23 vuotta siitä eteenpäin. Kyllähän se on niin kuin paljon muuttunut.
Suomessa on niin kuin paljon niin kuin tietoa, siitä on osaajia, jotka ymmärtää sitä, on tehty paljon tutkimusta ja jatkuvaa päivittäistä kontrollia, nähdään miten elimistö käyttäytyy. Ja se mikä on niin kuin erittäin positiivista, että tämmöisellä hypoksiaharjoittelulla ja sitten semmoisella hypoksiaharjoittelulla, jossa tulee näitä korkealla tehtäviä lyhyitä treenejä vielä sen hypoksiaharjoitusjakson jälkeen, niin pystytään säilyttämään näitä verimuuttuja, mitä ollaan saatu aikaiseksi tällaisen niin kuin alppimaja kautta hypoksiaharjoittelun kautta. Mielenkiintoinen sellainen aika akuutti keskustelun aihe tällä hetkellä huippu-urheilussa, kun puhutaan sekä hiihtäjille, ampumahiihtäjille tai kelle tahansa suunnatusta korkeapakaharjoittelusta. Itse kun me mietin näitä viittä kohtaa, niin se ensimmäinen kohta, jossa puhutaan puhtaasti niin kuin verimuuttujen suunnassa tehtävästä korkeapakaharjoittelusta, niin hiihdossa ja ampumahiihdossa koen, että on niin paljon yksittäisiä muuttujia, että on sen kehitysprosessin takia on itse käyttänyt huomattavasti enemmän sitä kakkosmallia, eli harjoitellaan vähän matalemmalla, silti korkealla huippuolosuhteissa ja varmistetaan, että ne niin kuin fyysisten ominaisuuksien kehittymisen kautta niin kuin enemmänkin paneudutaan siihen korkean paikan hyödyntämiseen. Vaihdetaan vaan. No nyt, jotta saadaan niin kuin selkeästi vähän niin kuin konkretiaa siihen, että mitä tämä niin kuin tarkoittaa ja että mä peilaan näitä äskeisiä asioita siihen, niin mä oon ottanut kaksi mun omaa huippu-urheilijaa, jotka on ollut pitkää kuitenkin sillä tavalla, että te tunnistatte ihmiset, te tunnistatte henkilöt, niin on hyvä puhua, että miten mä koen korkean pakan harjoittelun kautta, että miksi he ovat onnistuneet ja miksi he eivät ole onnistuneet. Ja tämä antaa mulle tukijalkaa tietyllä tavalla puhua siitä, että minkälaisia vaatimustasoja urheilijalla pitää olla, jotta se voi tehdä optimoitua korkean paikan harjoittelua niin, että riskit ei kasva liian suureksi. Ja Matti Heikkinen, johon tuohon raflaavasti otin myöskin kuvan, että se on joskus voittanut jotain. Ja mä käytän sitä aika monessa esityksessä loppukiitoksissa just sen takia, että joskus on ainakin tehty yksi onnistunut viimeistely arvokisoihin. Mutta se, että Matti Heikkinen on erittäin korkealla hapenotolla, geneettisesti lahjakas maastohiihtäjä, joka on sitten tietysti vuosien varrella niin pystynyt saamaan hapenoton yli 90. Aerobinen harjoitustausta medium ok normihiihtäjäksi, eli ei ole mikään kestävyysihme sillä tavalla, että olisi tehnyt kestävyysharjoittelua määrällisesti kovinkaan paljon. Oli erilaisia vaikeuksia nuorena, teki tehoharjoittelun kautta todella paljon harjoittelua ja sitten kun tuli mun valmennukseen 17-vuotiaana, niin todella paljon oli taiteilua, että miten hän pystyy tekemään aerobista harjoittelua pysyäkseen niin kuin terveen. Rasva-ainevaihdunta OK-tasolla, ei mitään ihan absoluuttista huippuluokkaa, joka pohjautui siihen aika kovaan harjoitteluun nuorena. Korkealla harjoittelun ura-alussa erittäin haastavaa, vaikka kisoissa onnistumisia. Ja nyt tässä tullaan tällaiseen tilanteeseen, mistä me ollaan paljon niin kuin Matinkaankin keskusteltu, että kun sä oot erittäin kovalla hapenotolla varustettu urheilija, niin sä voit pärjätä kisoissa korkealla erinomaisen hyvin, varsinkin silloin, kun kukaan ei pysty valmistautumaan. Ja tämä on niin kuin mielenkiintoinen asia, että jos mä katson historiaa 20 vuoden meidän kaikki kilpailut, niin Matti voitti Davosissa maailmankapin korkealla, Matti on voittanut Canmoressa korkealla, Matti on hiihtänyt muutamia aivan loistavia kilpailuja korkealla, mutta koskaan niihin kilpailuihin ei ole kukaan muukaan pystynyt valmistautumaan. Vaan ollaan lähdetty siihen, että kukaan on pystynyt sen edelliset 2-3 päivää kilpailukauden aikana optimoimaan sen oman olotilansa hyväksi. Saatteko te kiinni? Ja silloin tämmöiset absoluuttiset lahjakkuusominaisuudet on ollut vaikuttamassa, että hän on pystynyt voittamaan korkealla kilpailulla. Ja se ei välttämättä tarkoita automaattisesti sitä, että hän on äärimmäisen hyvä harjoittelemaan ja pystyy hyötymään korkealla harjoittelusta, vaikka hänellä olisi se korkea hapenotto. Ja se että niin kun aerobinen kynnys hänellä ei ollut mikään älyttömän hyvä, vaan nimenomaan, koska sitä rakennettiin vähän liian hitaasti monistakin eri syistä, ei kestänyt sitä harjoittelua, niin oikeastaan se aerobinen kynnys saatiin vahvuudeksi vasta uran aika loppua, ja silloin kun oli 35-vuotias. Ja vasta oikeastaan tuolta 2011, kun se oli voittanut jo MM-kultaa, niin sitä aerobista kynnystä saatiin niin kuin nostettua sillä tavalla, että rupesi kestää sitä korkealla olevaa harjoittelua. Mä sanoinkin Matille, että siinä vaiheessa, kun sä olisit voinut ruveta tekemään kunnolla korkean paikan harjoittelua, niin sun ura loppui.
mutta eihän kaikkien 50-vuotiaaksi tarvitse hiihtääkään. Mutta että se, että niin kun, vaikka korkea hapenotto, mutta se aika alhainen se harjoitustausta, se aerobisen kestävyyden suhteen, niin oli tosi vaikeita korkealla harjoittelu 4-5 päivää. Ja kun mentiin sitten tavallaan, aina puhuttiin siitä, että korkean hapenoton omaava urheilija, hyvä mennä Valsenaalekseen, aina ihan järkyttävä katastrofi Valsenaaleksen jälkeen, koko marraskuu oli hirveätä hakemista, että miten saa elimistön balanssiin. Ja sen takia niin kuin päätettiin silloin, että lopetetaan Valsenaaleksessa, ja pyrittiin keskittymään niihin asioihin, millä me pystytään olla niin hyviä maailmassa kuin mahdollista. Ja totta kai koko ajan yritettiin lisätä sitä harjoitusvolyymia ja määrää. Ja tähän sitten niin kuin halusin nostaa kuitenkin, niin kuin, että kaksi kertaa niin kuin kahdet parhaat arvokisat molemmat matalalla. Holmenkollinen 2011 oltiin suunniteltu korkean paikan viimeistely Saiseralmiin. Ehkä Jussikin jopa muistaa. Kävin aika kovan väännön Magnar Dahlénin kanssa. Dahlénille terveisiä, kuuntelet kuitenkin, kun osaat jo Suomeen. Niin käytiin kova vääntö Rybinskissä ja sain väännettyä ja hommattua, että Matti menee Ruboldinkin valmistautumaan, koska se koko ajan se korkealle meneminen ja sieltä tuleminen, se oli niin haasteellista, että sen takia sitä turbulenssia oli koko ajan. Ja optimoitu kahden viikon viimeistelyleiri Ruboldingissa ja MM-kisoissa sitten niin kuin oli huikeassa kunnossa. Ja Lahti MM-kilpailut viimeistely myöskin Ruboldingissa. Tämä Ruboldingkin on täysin sattuma. Kaikki, jotka maastohiihtoista tietää Ruboldingin, niin helmikuussa olosuhteet voi olla, ettei lunta ollenkaan. Ja toisena vuonna ei ollut lunta ja toisena vuonna oli. Mutta se, mikä niin kuin Matista on niin kuin pakko nostaa tähän näin, että se ei aina ole automaattinen, että sulla on korkea hapenotto, että sä sopeudut korkealle optimoidusti. Vaikka sä pystyt kilpailemaan siellä hyvällä valmistautumisella, että mä koin, että se aerobinen pohja, aerobisen kynnyksen pienvajaavaisuus, varsinkin siinä niin kuin uran alkuvaiheessa, aiheutti isoja haasteita toteuttaa sitä harjoittelua korkealla niin paljon kuin sitä olisi pitänyt tehdä. Ja sitten kun on tuommoinen urheilija vielä, että aika paljon saa itsestään irti, niin korkealla kovien harjoitusten tekeminen oli todella, niin kuin, todella piti olla tosi tarkka siinä, että mennäänkö rajan yli vai ali. Ja koko uran aikana niin kuin hyvistä korkealla kilpailusta huolimatta ei hirveän hyviä korkean harjoittelujaksoja saatu aikaiseksi. No sitten mä otan toisen esimerkin, eli Riitta-Liisa. Riitta-Liisalla on niin kuin kansallisesti tietysti korkea hapenotto, mutta missään nimessä ei ole niin kuin maailman luokkaa. Eli ei ole semmoinen hapenotto, jolla voi automaattisesti lähteä taistelemaan mitaleista tai 10 joukkoon pääsystä. Riitta-Liisa ei päässyt koskaan nuorten MM-kilpailuihin, eikä alle 22-vuotiaana pärjännyt niin kuin Suomessakaan sillä tavalla, että olisi ollut niin kuin 5 joukossa. Jonka jälkeen vasta niin kuin rupesi. Ja aivan valtava harjoitustausta sitten niin kuin 20-vuotiaasta eteenpäin. Erittäin kova rasva-aineen vaihdunta, terveenä koko uraan, ikinä ei sairastunut, hyvin pitkälle pohjautuu siihen, että on niinku rakentanut sitä harjoittelua tosi paljon semmoisen aerobisen PK1-harjoittelun kautta. Ja ei koskaan tunne korkealla harjoitellessaan, että olisi niinku vaikeuksia. Ei ole sellaista tunnetta, että onko hän korkealla vai matalalla. Ja palautuminen myöskin tuntuu ihan samanlaiselta, oli matalalla. Sykekäyttäytyminen, yösykkeet ja kaikki korkealla sama kuin matalalla. Ja nyt niin kuin pystyy harjoitella paljon myös korkealla. Tähän nyt liittyy tämä Norja, mistä mä aluksi sanoin. Eli mulla oli tuuri mahdollisuus olla yhteistyössä norjalaisten kanssa, kun mä olin Polarilla töissä. Ja pääsin keskustelemaan valmentajien ja urheilijoiden kanssa siitä, että miten he korkealla toteuttaa PK-harjoittelua. Ja se tuli oikeastaan selvisi, että he toteuttaa sitä korkealla näin, mutta he toteuttaa sitä muutenkin. Eli tämä, kun mä puhun paljon peruskestävyys ykkösharjoittelusta, niin norjalaiset, jotka harjoittelee kaikkein eniten määrällisesti, niin tekee ihan valtavasti sitä todella rauhallista peruskestävyysharjoittelua. Nimenomaan sen takia, että he pohjaa sen tutkimuksiin siitä, että kun se rasva-aineen vaihdunnan kehittyminen tapahtuu siellä sykkeellä 100-120 kaikkein parhaiten, ja se mahdollistaa tietyllä tavalla heidän kokemuspohjan ja teorian mukaan myöskin sen aerobisen kynnyksen vahvistamisen. Että se aerobinen kynnys, joka tietyssä lajeessa, totta kai sitä aerobisen kynnyksenkin harjoittelua tulee, mutta sitä kautta niin kuin mahdollistaa sen valtavan määrällisen kovan harjoittelun myöskin korkealle. Ja
Rittalissa on kilpailut myös todella paljon korkealla ja erittäin korkealla. Pärjännytkin myöskin korkealla, siis omaan tasonsa nähden Davosissa ollut 3x6 joukossa, joka on hänen omaan optimitasonsa nähden niin kuin erinomaisen hyvä. Ja sitten Denver oli sellainen vielä niin kuin oma niin kuin kokemus tuossa lopussa, kun ura oli jo päättynyt. Oli päättänyt, että ei enää kilpaile. Meni Denveriin ja päätettiin vaan, että lisätään 200 tuntia vielä harjoittelua, vaikka ollaan korkealla. Ja tähän liittyy tämä, minkä takia tälläkin hetkellä Krista Pärmäkoski on Utahissa. Eli se, minkä mä havahduin niin kuin Denveriin, mikä on niin kuin tärkeä maastohiihtele, mitä Keski-Euroopassa on vähän haastava korkean paikan leirillä tehdä, niin on todella vähän tasaista Euroopassa. Eli kaikki valmentajat, jotka ovat olleet korkean paikan leirillä, niin tietää, että semmoisen tasaisen, helpon harjoituksen tekeminen korkealla on äärimmäisen vaikeaa. Ja taas Denverissä niin pystyy tekemään vaikka 2 tuntia tasatyöntöä ihan tasaisella, kun se on ylänkö. Ja sama on myöskin Soldier Hollown olosuhteissa, Utahissa, Midwayssä tällä hetkellä, missä Krista Pärmäkoski on treenaamassa, niin pystyy tekemään todella hyviä nousuharjoituksia. On kyllä 2,5 tunnin nousuja, on monipuolista rullarataa, mutta hiihtäjä, jolla on lihaksistoa paljon, mikä on haaste niin kuin verrattuna kävelyyn ja juoksuun, niin lihaksiston takia on hyvä, että tulee korkealla myöskin paljon siitä todella niin kuin matala tehosta, helppoa harjoittelua. Pystytään pitämään harjoitusvolyymit todella korkealla, mutta lihaksiston kuormitus ei nouse liian suureksi. Ja sitä kautta niin kun, vielä pystyi tekemään niin kun nosteen niin kun omalla uralla yli 40-vuotiaana, että nostettiin korkealla sitä harjoitusmäärää selkeästi, saatiin vähän lihasmassaa pienennettyä. Ja kaikki veriarvot, ja nyt en puhu niin kun punasolumassasta, vaan puhun kaikista veriarvoista, niin parani tuon 7 kuukauden aikana niin kun merkittävästi. Ja siitä oli aika moni lääkäri ihmeessäkin, että miten se voi olla niin kuin mahdollista. Mutta että aika harva kokeilee tämmöistä optimoitua 7 kuukauden jaksoa. Se on hyvä kokeilla silloin, kun lopettaa uraa ja lähtee ja lisääkin harjoitusmäärää ja ei ole mitään riskiä. Sitten havahduttiin vaan siihen, että aika merkittäviä muutoksia kehon koostumuksessa ja myöskin sitten, mikä oli ehkä vielä yllättävämpää, niin voima-arvot ei tippunut yhtään. Eli korkealla lisättiin harjoittelua 200 tuntia, kehon paino vähän tippui ja voima-arvot saatiin piettyä niin kuin kutakuinkin samassa. Silloin niin kuin iäkäs urheilijakin pystyy sinne niin onnistumaan. Mutta Ritullakin, vaikka hän on pystynyt tekemään korkeapaikan harjoittelua, tehnyt sitä paljon, ei ole pystynyt tietenkään tuloksellisesti samoihin henkilökohtaisiin tuloksiin kuin Matti Heikkinen, mutta on voittanut yksittäisiä maailmankappeja ja ollut kuitenkin 10x9 joukossa MM-kilpailussa. Hänelle taas korkean paikan harjoittelu on toiminut hyvin aina. Ja mun niin kuin suurin syy on siinä se vahva aerobinen kynnys, vahva aerobinen pohja ja rasva-ainevaihdunta. Ja sitten taas jos se, että jos nämä urheilijat lähtisivät kylmiltään korkealle, niin Riittalisella on aina se suurempi vaikeus osallistua kylmiltään korkean kisaan, koska hänellä se absoluuttinen korkea hapeenotto ei ole ihan sillä tasolla. Eli Riitta-Liisa jää selkeästi niin kuin maailman parhaista. Ja olen sinne nostanut 2 maailman parasta hiihtäjää, jos puhutaan nyt top 5, Kerttu ja Krista. Molemmat harjoittelee paljon korkealla. Molemmille sopii korkean paikan harjoittelu. Heidän ero Riitta-Liisaan on siinä, että heillä on myös erittäin korkea aerobinen kynnys, mutta heillä on myöskin sitten erittäin korkea hapeenotto. Eli he on optimoituja molemmista suunnista. Eli he pystyvät kilpailemaan korkealla helposti ja ottamaan taistelemaan mitaleista, mutta heillä molemmilla se väsymätön korkean paikan harjoittelu, mikä ei aiheuta hirveästi terveysongelmia, niin kuin Jussi Piiranen täällä, joka on valmentanut Kerttua, niin aika harvoin on nämä urheilijat kipeänä koskaan. Ja se perustuu aika vahvaan siihen aerobiseen pohjaan, mikä siellä on rakennettu. Mutta halusin nostaa tavallaan teille, että te saatte helpompi saada kiinni siitä, että mitä mä ajattelen siitä niin kuin heidän osalta. Ja se peilautuu ihan samalla niin kuin ampumahiihtäjiin. Oli sitten hiihteestä tai ampumahiihteestä kysymys. Ne on hyvin pitkälle samanlaisia niin kuin ominaisuuksia, mitä tarvitaan. No sitten mä oon nostanut tuohon semmoisia huomioita, mitä mä itse niin kuin näen aika merkittävänä, kun me puhutaan hiihtäjien tai ampumahiihtäjien korkean paikan harjoittelusta.
on erittäin paljon muuttuvia tekijöitä, jotka vaikuttaa siihen valmentajien päätökseen, että mitä oikeasti kannattaa tehdä. Et se, että niinku, mä uskon, että kun mä istun Jani Lehtisen kanssa ja me mietitään niinku Pariisin valmistautumista, niin se on niinku aika selkeää, koska siellä on hyvin vähän niitä muuttuvia tekijöitä. Mutta että se, että olosuhteet muuttuu koko ajan, latuprofiilit, arvokisojen ohjelma ja arvokisojen latuprofiilit on niin erilaisia, että joskus on hyvä tehdä viimeistely korkealla, joskus pitää keskittyä muihin asioihin. Kauden tilanne, missä urheilija menee. Urheilijan kapasiteetti kestää ja saada hyötyä korkealla harjoittelusta. Ei kannata mennä korkealle, jos ei ole pommin varma valmentajana, että mun urheilija voi siitä hyötyä. Ja sitten ampumahiirossa on niin kuin vielä haastavampi tilanne on se, että on tosi vähän sellaisia paikkoja, jos haetaan semmoista verivolyymin kautta verimuuttujiin vaikuttavaa korkeapaikaharjoittelua niin, että pystyisi ampumaan, niin Livigno on oikeastaan ainut, mutta sielläkin korkeus on 1800-1900. Ammuntaharjoittelun mahdollisuudet ja ammunnan herkkyys on hyvin vähän absoluuttista tutkimustietoa siitä, että jos tehdään todella korkealla ampumahiossa harjoittelut, miten se vaikuttaa ammunnan herkkyyteen ja ammuntakäyttäytymiseen. Syke palautuu kuitenkin hyvin erilainen. Mutta sitten taas se, että esimerkiksi Antholtsin olympialaisia, tälläkin hetkellä Erik Kulstad, joka on siis ampumahiidon päävalmentaja, suunnitellaan, että arvokisoihan pitää sopeutua, koska ampumahiidossa varsinkin niin kuin siihen kilpailusuoritukseen et voi mennä, jos et ole tehnyt optimoitua korkeapaikan harjoittelua siihen korkeuteen. Ja sen takia niin ampumahiiteen pitää pystyä tekemään hyvää valmistautuminen olympialaisiin ja sitten vielä pystyä mennä 14 päivää ennen ensimmäistä starttia korkealle, jotta ollaan oikeasti valmiita. Ja tässä sitten varmasti täällä on Ilkka Jarva, joka varsinkin niin kuin ampumataustaisena ampumahiihtävalmentajana miettii, että kumpi on tärkeämpää, mennä korkealle vai miettiä, että parannetaanko sekunti puolitoista ensimmäisestä laukauksesta vai onko penkalle tulo 2 sekuntia parempi jonkun takia. Että kannattaako lähteä riskeeraamaan korkeapaikan harjoitteluun, jos tällaiset muuttujat on. Otin tuohon Sotsin olympialaisia ennen, kun olin Polarilla töissä, niin olin saksalaisten kanssa Ridnaussa viimeistelyleirillä kohti olympialaisia ja Kaisa oli siellä mukana ja Ridnaussahan ollaan 1200-1300. Eli oltiin alempana kuin Sotsi. Kaikki ampumahiitäjät hyvin pitkälle samanlaisesta tilanteesta menivät Sotsiin ja sitten sinne vaan mentiin riittävän aikaisin sitten niin kuin toteuttamaan sitä harjoittelua. Ja sitten otin viimeiseksi kuvaksi vielä tuohon noin, eli yksi niin kuin Riitta-Liisan parhaimpia vuosia, Sapporo 2006, eli osa ei ole vielä syntynytkään silloin vai tästä porukasta, mutta että silloin Sapporoon matalalle mentiin aikaeron kautta ja viimeisteltiin korkealla. Eli oltiin Livignossa leirillä, tehtiin 2 viikon valmistautumisjakso Livignossa, oltiin tehty systemaattinen korkeapaikan harjoittelu sitä ennen ja hän oli 5. ja 7. henkilökohtaisella matkalla ja 2 MM-kultaa viesteissä ja oli optimoitu, ei ollut mitään ongelmia ja korkeapaikan harjoittelu omaan tasonsa nähden onnistui optimaalisesti. 5. taka-ajossa vaikka kaatui heti alkuun, eli silloin oltiin lähimpänä mitalia koskaan. Mutta kiitoksia tästä. Ja